Ja video nimi on missä ollaan ja missä mennään. Uimaan menossa. Niin on notskipaikka ollut kans joskus. Kyllä tätä kala nousee, vaan on melko varma kuule. Varmaan moni hypännyt kuule. No, ei tää kyllä kauhean syvältä näytä kyllä, että en tiedä, joku maahanlasku voisi olla turvallisin, vaikka vähän läsähtää. No. Toki on aika saakeli toi puukin, että katsoo noita juuria, kato, niin koska kaatuu, mutta ei kai se... Ei se mätä ole, kato, niin... Voitko olla 5 metriä tässä vai? En mä tiedä, mikä toi vitonen meinaa. Tässä ei ole zoomia mulle, tai on tässä on jonkinlainen, mutta... Kaiku. Tuokin menee vastapuolelle kanssa joku polku tuolla. Joo. Tuolla on tämmöset pörsit, voi hypätä niinku järveen. Täh? Katso perkele, niin onkin. Tää siinä vissi aika hyvästi on se vettä. No niin, yskakoira vai? Mikä siellä on? Onko lintukoira? Mitä? Lintukoira? Missä keppi? Missä keppi? Täällä. No. Ei, kun persettä se vaan mulle näyttää. No niin. Niin, tää on niin mielenkiintoista taas jotain. Vain makkara puuttuu. No, seuraava kerran kuule, tänä vuonna vielä kuule. Kyllä on makkarapaikka seuraava hiilokilla vielä. €4. Niin. Kaljat ja sinapit ilmatteeksi. Niin. Jaha. Nyt sitten ollaan tuossa näin niin yläterassilla ja siinä on tuo silta. Niin tuli kahveet juomaan tuossa YouTube-jaskan kanssa. Siinä on terveisiä. Täällä on tuossa vakkaranpaistopaikka ja venehomma ja siinä on joku semmonen se on ankkuroida ja muuta kaikkea. Mitäs vettä täällä nyt sitten oikein onkaan? Ei ole lääkinnelmän vettä. Joo, mun mielestä kulovesi tuolla. Kulovesi? Ahaa. Selvä. Sitten kaikki tietää, missä on kulovesi, niin siellä ollaan. Ja tuolla on joku toinen järvi, en tiedä mikä. Joo.